Hyvät katsojat, suoritamme mikrofonin. Suoritamme mikrofonin hylkäämisen. Sinä mikrofoni olet ollut minulle todella. Sinä olet ollut minulle todella tärkeä. Nyt sinusta tulee sitten vainaa. Sinä sanot nimittäin työsopimuksen irti. Ja nyt minä laittaa sinut eläkkeelle. Tässä suorassa lähetyksessä. Näin minä hylkään sinut. Sinä olet ollut kyllä hyvä mikrofoni minulle, mutta tässä suorassa lähetyksessä. Minä pistän sinut jo eläkkeelle, eli sinusta ei ole mihkään. Ja se tapahtuu nyt. Hyvästi. Aha.